kuulostaa? Sano se rakkaudella. Niin. Sitten tota ihan hyvä, mutta tota otetaan vielä kerran. Valmistumisen kunniaksi, mutta missä? Janne, tuo viikolainen Into Oblivion. Onko se hyvä, että se menee noin? Maista funtsiut, tai se on jäänyt päähän silleen, että se menisi Into Oblivion. Olisiko se liian klise? No ei, ei se ole hyvä. I Will Break You, ei siihen ole. Se on hyvä ne noin, koska niin. Sit se on se sama kuin se niin. Ennen aikaisemmin. Niin, niin. Tähän mä olin, tähän me soitettiin se. Se sama melodia, mut sit sieltä Octavii... Et se mulle gallukolla. Gramexkolla. Se myöhin gallukolla. Niin onkin, onko se täällä lukee vahvikkana kun laulaa. No niin, nyt tähän Erno Walterille gallukolla. Kirja ainakin. Panta tää. Minä erittäin kesä. Panta pois. No. Eli otetaan tää ilman tätä pallokkaa. Se on. Pouteita. Missä tää on peili?